Tervetuloa vauhtibreikin pariin. Tänään aloitetaan pohjehypyillä, eli voima lähtee sieltä pohkeista hyppyyn ja saadaan vähän kroppaan liikettä ja lämpöä. Oikein hyvältä näyttää. Jokunen sekunti vielä hypitään, noin ikää. Hyvä. Ja sitten käydään tekemään kyykkyjä tuolille, eli asetut siihen tuolin eteen ja omaan tahtiin siitä laskeudut suorin selin kyykkyyn sen verran, että takapuoli hipasee penkin reunaa. Kädet on ojennettuina eteenpäin, ne tasapainottaa sitä liikettä ja varpaat ja polvet osoittaa samaan suuntaan. Benjamin tuossa näyttää meille erinomaista mallia. Oikein hyvä. Pari vielä. Noin. Jes, ja sitten siirrytään tekemään punnerruksia, eli yläkroppa voimaa. Suorin vartaloin pöytää vasten lähdetään punnertamaan ja rintakehä lähenee sitä pöydän reunaa punnerruksella. Hyvä kannatus keskivartalossa ja kyynärpäät voi osoittaa sinne aina niin kuin taaksepäin. Tehdään tämmöinen ojentajapunnerus, eli rintalihaksen lisäksi töissä on nyt ojentajat käsivarsista. Oikein hyvä. Viimeiset mennään vielä. Hyvä. Ja näin me käydään seuraavaksi tekemään yhden jalan kyykkyjoustoja, eli asetus seisomaan yhdelle jalalle ja nosta toinen jalka vähän irti lattiasta ja rauhallisesti suorin selin laskeudut pienen matkaa alaspäin. Benjamin näyttää liikkeen tuosta sivusta, eli vaan vähän laskeudutaan sieltä ja polvesta jousto. Polvi ei kauheasti ylitä varvaslinjaa ja kädet voi olla siinä lantiolla tai vartalon sivuilla tuomassa tasapainoa. Vaihdetaan jalkaa välillä, toinen jalka ilmaa ja selkä suorana, rauhallisia joustoja. Laskeudut vaan ihan pienen matkaa alaspäin. Voit napata kiintopisteen seinästä katseelle, tasapaino säilyy, hyvältä näyttää, mennään vielä pari. Ja meidän vauhtibreikki alkaa tällä kertaa olemaan tässä viimeiset kyykyt ja sitten pienet ravistelut ja oikein paljon kiitoksia. Moi moi!